koska te olette tykännyt mun kahdesta edellisestä storytimeista ja te olette pyytänyt mut lisää, niin mä ajattelin, että mä teen nyt kolmannen storytimen. Ja mä sanon tässä alussa jo, että laittakaa peukut ylös, jos te haluatte lisää storytime-videoita, koska mä oikeesti tykkään niin paljon tehdä näitä ja mulla on niin paljon aiheita, mistä mä voin puhua, että mitä kaikkea niin mulla on tapahtunut ja tällaista. Mut eiköhän me vaan aloiteta. Eli mä aloitan sanomalla, että tää on tosi niin kuin henkilökohtainen aihe. Tää on ehkä henkilökohtaisin aihe, missä mä oon ikinä puhunut ja varmaan vaikein aihe myös. Tää vaatii mut tosi paljon rohkeutta tehdä tää video ja tää vaatii niin kuin tosi paljon prosessointia mun päässä, että mä pystyn tehdä tän videon ja miettimistä ja kaikkea. Mutta mä samalla tavalla prosessoin tätä asiaa mun päässä, kun mä kerron tästä ääneen, niin mä ajattelin, että miksipä ei. Plus, että mä haluan varoittaa ihmisiä niin kuin tavallaan toisista. Toi kuulosti tosi tyhmä, mutta kun mä kerron tän tarinan teille, niin te ymmärrätte, mitä tarkoitan. Eli tosiaan tää tapahtuma tapahtuu 2010 tammi tai helmikuussa. Mä olin silloin 14, mä en ollut vielä ehtinyt täyttää 15, kun mä tosiaan täytän huhtikuussa. Ja silloin mut siis raiskattiin ekan kerran. Ja se oli mun silloinen poikaystävä. Mä olin tuntenut sen vuoden tai kaksi ennen tätä tapahtumaa ja mä olin ollut sen kanssa itse kerran yhdessä ja kaikkea. Meillä oli tosi kivaa ja vaikutti maailman parhaimmalta poikaystävältä ja se oli tosi ihana mun kohtaa lutunen ja tällainen, niin kuin mitä pojat ainakin alussa on, en mä tiedä onko siitä, mutta ainakin tää oli alussa tollanen tosi ihana. Mä olin tosiaan ollut tämän mun poikaystävän kanssa, mä en sit kerro mitään nimiä, mutta mä olin ollut hänen kanssaan pari päivää aikaisemmin. Ja kaikki oli mennyt hyvin ja tälleen ja muutenkin oli mennyt koko vuoden tai kahden aikaa, mitä mä olin sen tuntenut, niin oli mennyt kaikki tosi hyvin. No sit tuli tosiaan tää päivä, se tuli meille ja mä menin sitä vastaan meidän bussipysäkille. Ja tosiaan tää jätkä, tää kuulostaa niin tyhmät sanoo, mutta yleensä hän pojat on niinku vahvempi kuin tytöt. Ja tää jätkä siis oli 13-vuotias, silloin se on mun niinku vuoden nuorempi. Mut tosiaan me tultiin meille, sitten kun mä olin ollut sitä vastaan bussipysäkille ja kaikki meni ihan hyvin ja me juteltiin niitä näitä ja tehtiin niinku, oltiin vaan niinku toistemme kanssa. Mä sanoin sitten yhdessä vaiheessa sille, mä olin tosiaan edelleenkin 14, mä sanoin sille yhdessä vaiheessa, että hei, otetaan pusukuva. Koska 14-vuotiaana pusukuvat oikeesti oli se juttu, se oli parasta. Sitä pusukuvaa laitettu jonnekin Facebookiin, niin kuin oh my god, se oli paras juttu silloin, kun mä olin 14. No, me sit suostui ja me otettiin pusukuva ja kaikki oli ihan hyvin. Ja me taas juteltiin vähän niitä näitä ja oltiin ehkä 20 minuuttia tai puoli tuntia vaan niin kuin ihan vaan sängyllä istumassa. Sitten vähän päästä me mentiin makaamaan mun sängyllä. Ja sit me niinku pussattiin ja tällaista, mitä nyt nuoret vastarakastuneet tekee. Oltiin ihan niinku silleen lähekkäin ja halattiin ja pussaatiin ja juteltiin ja tällaista. Sit kun me oltiin vähän aikaa maattu siinä sängyllä, niin se alkoi riisua mua. Mä annoin sen tosiaan tossa vaiheessa vielä riisua, kunnes se oli riisunut silleen, että mä olin niinku pelkästään alusvaatteella. Siinä vaiheessa mä olin silleen, että okei, nyt stop, älä riisu niinku enempää, että ollaan nyt tälleen. Ja sit vähän päästä sit sanoin, että mä haluun sua ja otti kondomin esille. Ja mä sanoin silleen, että joo, mä en halua, mä oon näin nuori, mä en halua vielä tässä vaiheessa tehdä mitään niin kuin peruuttamatonta, että mä haluan tästä vasta vanhempana, niin kuin, että okei, otan tätä asiaa olla, että jätetään tää tähän. No, sitä ei sit tietenkään kiinnostanut se, ja sit se riisui mun alusvaatteet pois. Ja loppupeleissä se ei käyttänyt sitä sen kondomia mihinkään, suhtasin kyllä käteen, mutta se ei käyttänyt sitä mihinkään. Sit se tuli tuota mun päälle, ja mulla oli sellainen sänky, niin kuin sellainen, se oli tosi kapea sänky, että se ei ollut niin kuin pari sänky, vaan sellainen yksin sänky, en tiedä mikä se on, yhden henkilön sänky kumminkin. Niin siinä oli sellaiset reunat, että se mistä on hyvä ottaa kiinni. Niin se tuli tosiaan mun päälle, otti reunoista kiinni ja raiskas mut. Ja mä olin siinä vaiheessa sanonut jo miljoona kertaa ennen kuin tää juttu tapahtui, niin mä sanoin silleen, että älä tee mitään, mä en halua mitään, et niinku lopeta. Mä sanoin sen ihan selkeästi sille oikeesti varmaan 20 kertaa vähintään. Ja se vaan hoki koko ajan, mitä se haluu mua. Mut sit tosiaan, kun mä olin sanonut sille sen 20 kertaa, että mä en halua mitään, ja olin nyt työtä sen mun päältä pois, niin mä olin ihan poikki. Mulla ei niinku ollut enää voimia jäljellä, ja mä olin tosi peloissani, että mä en edes pystynyt tehdä mitään. Mä en pystynyt huutaa, mä en pystynyt lyömään sitä, mä en pystynyt potkista, mä en pystynyt työtä tässä pois. Plus, että se oli niin paljon mua vahvempi ja se piti niissä reunassakin, niin ei mulla ollut valtaa siinä vaiheessa. Mä olin vaan niin, mä olin niin peloissa, mä olin niin väsynyt siitä kaikesta niin kuin kieltämisestä ja tönimisestä ja kaikkea, niin mä en enää vaan pystynyt. No sit vähän päästä se huusi, että nyt mä tuun. Ja mä sanoin vaan, että ei, että lopeta, niin kuin, please, lopeta. Mut sitä ei taas vaihteeksi kiinnostanut. Sit kun se oli omasta mielestään valmis, niin se pukit päälle ja mä olin vaan ihan paskana siitä jutusta. Mä sanoin sille, että saa nyt vaan lähteä täältä ja sit mä saatoin sen alas rappuun. Ja mulla oli sille tosiaan vielä asiaa, mutta mä en viittynyt rapussa, koska meillä on naapureita, niin mä en viittynyt huuta sille, että kaikki kuulee. Niin mentiin niinku pyöräkellariin ja siellä tapahtui toinen aksidentti. Siellä se tosiaan sanoi mulle, että mun pitää ottaa sieltä suihin. Ja mä olin vaan silleen, että ei, että mä en halua. Se oli silleen, että joo, mä voin tehdä sulle jotain kivaa, sä otan mut suihin. Mä olin vaan, että ei todellakaan niin nyt loppu, että sä teit mulle tosi pahasti, että nyt niin loppu. No tää kusipää sitten otti mun päästä kiinni ja riisi housunsa ja väkisin joudun tekemään sen, että mä yritin päästä pois siitä, mä yritin niin kääntää mun päätä, mutta mä en pystynyt. Ja sit kun se oli sen mielestä taas valmis, niin sit se päästi mun päästä irti.
Ja mä olin oikeesti tossa vaiheessa niin niinku poikki, että vaikka mä kuinka yritin saada mun päätä pois, niin se niinku piti molemmilla käsillä kiinni, niin totta kai sillä on se valta siinä vaiheessa eikä mulla. Mä en saanut mun päätä siitä pois, vaikka mä kuinka yritin. Ja sitten kaiken tämän jälkeen mä kysyin siltä, että miksi sä teit mulle näin. Mä itkin, mä tärisin, mä olin niinku ihan paskana. Ja se vaan hoki sitä, mitä se mua halus. Ja sen jälkeen mä sanoin silleen, että mä en halua enää ikinä nähdä sua, jätä mut rauhaan. Sitten mä lähtiessäni paiskasin pyörän kellarin oven kiinni ja lähdin kotiin kauhealla vauhdilla. Tossa vaiheessa äitiöllä tuli jo kotiin ja se huomasi heti musta, että mulla on kaikki hyvin ja se kysyi, että mikä mulla on. Se kysyi miljoona kertaa, onko kaikki hyvin ja mä vastasin vaan, että joo, kaikki on hyvin, meni mun huoneeseen. Laitoin oven kiinni, itkin ja mietin vaan, että miksi minä? 2 vuotta sen jälkeen, eli 2012 sitten tosiaan mä oikeasti kunnolla vastaisin siitä, niin kuin sen, että millainen trauma mulla on siitä jäänyt. Siinä vaiheessa mä vasta kerroin äitille tämän jutun. Ja äiti oli tosiaan ensimmäinen ihminen, joka sai edes tietää tämän koko jutun. Äiti oli niin vihainen sille jätkelle, totta kai, kun se sai kuulla sen. Ja mä muistan, miten mä pelkäsin kertoa, mutta mä niinku itkin, kun mä kerroin. Se oli ihan kauheata kertoa siitä jollekin. Sitten mulla heräsi kaiken maailman kysymyksiä päähän, että miksi mä en kertonut tästä aikaisemmin, miksi mä en soittanut poliiseille, miksi mä en pystynyt niinku estää tätä tilannetta. Ja mä aloin totta kai siinä vaiheessa syyttää itteeni, vaikka se ei ollut mun vika millään lailla. Äiti olisi totta kai sen jälkeen halunnut soittaa kytät, mutta se ei auttanut mitään, me yritettiin kyllä tehdä sit rikosilmoitus, mut ongelma oli tässä se, että se oli tosiaan silloin 13, joka tarkoittaa sitä, että eihän se ole rikosvastuussa. Et se ei auta, vaikka se silloin niinku 2 vuotta sen jälkeen oli 15, mutta kun se teki sen, niin se oli 13, niin se ei ollut rikosvastuussa, eli poliisit ei tee asialle mitään. Joten se asia jäi sit siihen. Ja minä tyhmänä, en missään vaiheessa hakenut mitään traumaterapiaa, enkä oikeastaan puhunut tästä kauheasti ihmisille, mitä nyt ehkä saatoin mainita jollekin, mutta en mä tästä ole puhunut sen pahemmin, ja nyt tästä on tosiaan kulunut 6 vuotta, ja nyt me ollaan vuodessa 2016, ja mulla on edelleenkin sit järkyttävät traumat. Mä näen tätä tapahtumaan mun silmiä edes koko ajan, kun mä tästä puhun. Mä näen tästä välillä paineisia vieläkin, ilman että mä edes mietin tätä asiaa, että se on niin jäänyt tänne mun pääkoppaan. Ja tuon 2010 tapahtuman jälkeen mä en ole pystynyt tosiaan seurustelemaan kenenkään kanssa kunnolla. Mä oon ollut ehkä parin kanssa yhdessä, mutta ei siitä ole tullut mitään, koska mä en ole pystynyt siihen. Se, että mun pitäisi halaa jotain jätkää, niin ei missään nimessä, mä en pysty. Ja se, että mun pitäisi pussaa, niin ei todellakaan. Niin kuin, mä en pysty halaa, mä en pysty pussaa, mä en pysty olla lähellä ketään jätkää ilman, että mä rupean oikeastaan ahdistaa tosi paljon. Mutta silloin, kun tämä tapahtuma tosiaan tapahtuu, niin enhän mä ikinä voin uskoa, että tästä jää näin pahat traumat. Että niin se oli jotenkin niin uutta mulle tämä koko tilanne, vaikka mä tajusin koko ajan, mitä tapahtuu. Ja mä yritin estää sen tilanteen, mutta silti mä en olisinkin tajunnut, niin kuin, että vielä tässä mä istun 6 vuotta tämän tapahtuman jälkeen tässä, kerron tästä teille ja on tosi ahdistunut. Ja tästä huomasin, että mä en todellakaan käsitellyt tätä asiaa tarpeeksi. Mä en oo hakenut mitään traumaterapiaa, koska mä olen idiootti. Mä en oo puhunut tästä tarpeeksi, joten sen takia tää on niin hemmetin arka aihe mulle vieläkin. Ja mulla on vaan sen 2010 jälkeen pyörinyt päässä kysymykset, että mitä se pystyi tehdä mulle näin ja miksi se teki mulle näin. Niin kuin, mitä mä oon tehnyt väärin, että se ihminen raiskaa mut. Koska oikeesti raiskaus on yksi pahimmista asioista, mitä ihminen voi tehdä toiselle. Se on niinku ihan järkyttävää. Mä en niinku toivois, että kukaan raiskattaisi, niin kuin, ei edes mun pahin vihollinen, niin kuin, ei se on vaan niin kauheeta. Ennen kuin mä aloin kuvaa tätä videoa, niin mä mietin tosi tarkkaan, että kuvaanko mä tämän videon, koska tää on niin henkilökohtainen aihe ja tää on niin, mä kerron tästä tavallaan niin avoimesti, niin mä mietin, että kannattaisi mä edes kuvata tää, mutta sit toisaalta mä haluan varoittaa teitä kaikkia, että olkaa varovaisia niin kuin ihmisten kanssa oikeasti. En tarkoita, että jokainen ihminen vastaan tulee raiskaus, että mä sitä tarkoita, vaan sitä, niin kuin, että jos tulee sellainen tilanne, että joku jätkä tai muija tai kuka vaan haluaa sua ja sä et halua, niin sano sille ei ja älä missään nimessä anna sen niin kuin tehdä sulle mitään tai niin kuin lähde heti pois siitä tilanteesta, soita heti kytät, oon fiksumpi kuin minä. Okei, mä olin tosiaan niin nuori ja mä olin niin paniikissa, mä en pystynyt. Jos mä olisin pystynyt, mä olisin totta kai soittanut kytät tai äitille edes, mutta kun en mä pystynyt. Että jos te vaan niin kuin edes, teillä on näin paljon niin kuin voimaa jäljellä, että pystytte, niin soittakaa heti poliisille, älkää antako mitään näin pahaa tapahtua teille. Ihmisiä on niin paljon raiskattu tässä maailmassa. Että niinku se on ihan käsittämätöntä, se on niin sairasta, että miten sairaita ihmisiä, niinku sä et voi olla terve päästä, jos sä raiskaat jonkun, sä et raiskaa oikeasti, jos sulla on niinku älliä päässä. Ja sulla on pakko olla jotain vikaa päässä, jos sä raiskaat toisen. Tää oli tosiaan ensimmäinen kerta, kun tää mulle tapahtui, mutta ei viimeinen. Joten mä niinku mietin vaan usein tässä, että miksi just minä. Niinku, miksi minä? Enkä saanut vastausta, enkä tule mä ikinä saamaan siihen vastausta. Mä haluan vaan sanoa, että oikeesti please, olkaa varovaisia. Mä en nyt heittää tästä lähtien jokaisen videon lopussa teille jonkun haasteen, koska te halusitte, että mä heitän haasteita, joten tässä tulee. Eli jos teillä on tapahtunut jotain, mistä teillä on jäänyt trauma tai jotain kauheita teidän elämässä, ja te ette ole kertonut sitä kenellekään, niin kertokaa edes yhdelle henkilölle tästä. Mä heitin itselleni haasteen sillä,
tai mä toteutin tämän haasteen silleen, mä kerroin teille tästä. Joten kertokaa edes yhdelle henkilölle, edes mulle, edes teidän äitille, kelle vaan kertokaa mitä on tapahtunut, jos teillä on joku asia, mitä te ette ole kertonut kenellekään, mikä oikeasti vaivaa teitä, koska ainoa mikä siihen auttaa on puhuminen. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte tämän videon. Jos tykkäsitte, niin antakaa peukut ylös, muistakaa tilaa mun kanava. Ja kiitos aivan hälyttävästi, kun katsoit tämän videon. Mä toivon, että mä pystyn säästämään yhden raiskaustapauksen tästä maailmasta nyt, kun mä kerroin tämän. Me nähdään taas ensi videossa. Moi moi! Where are you?